No niin. No niin. Tässä ollaan Vehoniemen automuseossa tutustumassa paikkoihin ja vähän kuvailemassa meidän kaikkien iloksi. Ja toivottavasti viihdytetään videon parissa, vaikka mä en ole mikään, mä oon vasta ihan aloittelija tällä alueella, mutta että koitetaan nyt vähän kiertää tätä hommaa ja katsotaan mitä tästä sitten tulee. No niin, tässä olisi sitten Chevrolet Corvette Stingray ja tällainenhan oli tällä kuuluisella Tabes-Liorilla, joka aikoinaan sekoitti Suomen poliitikkoportaan päät ja noin poispäin. Niin hänellä oli tällainen USAssa sitten, kun hän asui siellä ja toimi myöskin Jallu-lehden tällaisena reporterina. Tässä on hänen rekisterikilpensäkin, eli se kuului, että rakas. Ja jatketaan tätä kierrosta vähitellen. Tässä on CIS, joka on niin kuin Neuvostoliiton tällainen Stalinin ajan tällainen kultainen kuljetusväline, jolla valtiojohtoa kuskattiin silloin aikoinaan. Tämä niin kuin näkyy tuosta kyltistäkin, niin tämä on Neuvostoliiton valtionlahja presidentti J.K. Paasikivelle aikoinaan. Kokoa on ja näköä on ja renkaatkin on tuon kokoiset, niin kyllä noi kannattaa näinkin raskasta autoa. Tämä painaa 2720 kiloa ja tyypillisemmillään amerikkalaiset autot oli noin 300 kiloa painavia tämän suorituskykyluokan vehkeet. Dodge Royal Monaco ja niin edelleen. Jaha, siinä onkin sitten Reo. Tämähän on RE Oats, josta tuli sitten Oldsmobile, niin sen valmistetta. Ja kuljetusliike Sallinen on tälläkin autolla ajanut erinäisiä kilometrejä erityyppisissä olosuhteissa. Tuossa onkin sitten tunnettu auto tämä Peugeot 203. Tämä myöskin on usein nähty Suomessakin, paitsi että tämän auton tekee kyllä harvinaiseksi se, että tämä on farmarimallinen, että tavallisesti ne oli aina niitä henkilömallisia pesoita. Ja tässä on sitten ikisuosikkini Borgward Isabella. Olen itse ajanut tällaisella ja perheellämme oli omistuksessa tällainen auto. Tämä oli aikoinaan Saksan muistaakseni 4. suurin autotehdas. Se meni konkurssiin 1961, mutta että siihen samaan Borgward-konserniin kuului myöskin Lloyd ja Goliath-autot. Mutta että tässä oli tämä oli aikoinaan sellainen erittäin sporttinen auto 50-luvun puolivälissä, että tässä oli jopa korkeampi litrateho kuin sen aikuisessa Alfa Romeossa.
erittäin mukava auto ajaa ja muistan henkilökohtaisesti sellaisen asian, kun tuossa kattokuormana oli vene. Ja tässä on edelleen näitä niin sanottuja vanhemman luokan autoja, Marmonia ja Rugbya ja jopa Rolls-Roycekin löytyy tuolta ja yhä edelleen seisoo ryhdikkäänä pystyssä niin kuin aina. No sitten tässä on Zephyr. Zephyrihän oli Fordin sellainen luottoauto tässä pitkin matkaa. Zephyr ja Zodiac niin oli sitä samaa mallistoa. Ja tässä on näitä 50-luvun pienkuljettimia. Fulda-mobiil, koko mobiilia ja Trojan, niin kuin tuolla taustalla näkyy, niin olivat niitä autoja, joilla kansa sitten rupesi pikkuhiljaa autostumaan Saksassa. Ja niitä tuotiin Suomeenkin koko mobiilia myöten. Ja tässä on sitten tällainen auto kuin Messerschmitt Cabine Roller ja tätäkin näkyy paljon. Tämä oli Messerschmittin lentokonetehtaan tuotantoa ja tätä sitten tehtiin sodan jälkeen, koska Messerschmittillä ei ollut muuta töitä, niin kansalle, että kansa pääsi liikkumaan. Ja sitten tässä on Studebaker ja sillä oli myöskin sellaisia kuin sellainenkin malli kuin Golden Hawk, joka oli mielestäni varsin onnistunut silloin 60-luvulla, mutta jonka valmistus sitten minä on lopetettu. Ja tässä onkin sitten meidän tsekkiläisvalmistaja Skoda, eli latolöytö Skoda 1102, jota toi aikoinaan Suomen Koneliike, niin kuin yhä edelleenkin tuo maahan, huolimatta siitä, että Skoda nykyään kuuluu Vakkoonseen, niin autoihin, niin Suomen Koneliike edelleen tuo tätä, tai on tuonut maahan. Ja tästä se on sitten mennyt Skoda Octavian kautta nykyisiin Skodan huippumalleihin kylmän sodan jälkeen, kun silloin Tsekkoslovakiakin vapautui näistä rasitteista tuonne itäsuuntaan. Tässä on erityyppisiä kaksipyöräisiä. Norton Commando oli sellainen, joka oli täälläkin laajasti tunnettu, ja Yamaha myöskin, ja tietysti Honda Tuutti esimerkiksi oli sellainen todella kuuluisa vehje, ja tuossa huomaa, että 6 putkea löytyy, että tämä on todennäköisesti ollut erittäin mukava pyörä ajaa. No niin, ja tässä on sitten tunnettu mopomerkkinäkin oikein hyvin, niin on Monarkki. Ja tässä on sitten tällainen itävalmiste. Mä en nyt muista näistä itävalmistesta oikein mitään. Mutta sitten tässä Saksan erittäin tunnettu saksalainen Zündap, joka valmisti monenlaisia mopoja ja muutakin moottoripyöriä ja niin edelleen. Ja tuolla taustalla onkin sitten tuttu merkki Monarkki. Itselläni on muuten Monarkki-merkkinen polkupyöräkin olemassa. Joo.
Ja sitten tässä on esittelyä museosta, museon taustoista, joka niin kuin pohjautuu siihen, että Kangasalla oli kuuluisa kuljetusliike Aulis Sallinen, joka sitten teki sotien jälkeen kovasti töitä ja niin edelleen ja menestyi. Ja siitä tuli sitten, kun kuljetustoiminta lopetettiin, niin perustettiin tämä museo Aulis Sallisen toimesta ja yleisesti ottaen tätä historiaa on sitten kuvattu näissä merkeissä. Nykyisin tätä toimintaa vetää Leila Suutarinen, oma sukua Sallinen, ja hän on erittäin menestyksellisesti hoitanut tätä asiaa. Muun muassa erittäin hyvien tarjoamustensa myötä tuolla kahvion puolella, joita rupeamme kohta opiskelemaankin. Ja ominaista oli myöskin se Aulis Sallisen kuljetusliikkeelle, että se oli siellä oli paljon näitä Magirus Deutscheja ja niillä oli taas ominaista se, että ne oli ilmajäähdyttäisillä moottoreilla varustettuja. Ja tässä onkin sitten vanha paja, tämä pajaympäristö. Sitä en pääse tarkemmin kuvaamaan, koska minulla ei riitä valoa sinne. Olisi pitänyt olla valon mukana, mutta koska mulla ei ole sitä, niin näin. No, tässä on erityyppistä Sallinen konsernin historiaa ja tuorempana juuri tämä Vehonniemen automuseo. Jaha, ja sitten menemme tänne. Katselemme tätä komeaa BMWtä. BMW tulee sanasta Bayerische Motoren Werke ja Münchenissä on heidän pääpaikkansa ja siellä on 350 000 työntekijää ja tehdas käy tiettävästi ympäri vuorokauden tätä nykyään. BMW:hen liittyy sikäli erikoinen tarina, että heillähän oli kiista silloin sotien jälkeen, että onko itäpuolella oikeus myydä BMW-merkkisiä autoja ja se ratkesi kumminkin niin, että niistä BMW-autoista tuli, Itä-BMWstä tuli EMV, joka tulee sanosta Eisenacher Motorenwerke. Ja tässä onkin sitten Porschea ja 356. Tää on vähän sellainen, kun lasten suusta otettaisiin tikkari ja niin edelleen. Täällä sitten käydään kaiken näköistä tällaista ajoneuvohistoriaa. Tuo myöskin on erittäin tunnettu pienoisautomallien myyjä tuo Leila Suutarinen. Ja kannattaa, jos haluaa saada omasta autostakin muiston jäljelle, niin joka on aikapäiviä sitten myyty, niin todennäköisesti on hyvä mahdollisuus, että häneltä löytyy siihen sopiva pienoismalli. Ja sitten tässä onkin sitten kölniläistä autotekniikkaa. Ford Taunus näitäkin tehtiin myöskin ennen sotia ja myöskin Taunuksella oli tunnettu Badewanne, joka oli sellainen niin kuin kylpyamme-tyyppinen korirakennelma silloin sotien jälkeen ja 50-luvulla, 50-60-luvulla tai oikeastaan niin 60-luvulla. Ja myöskin niitä tehtiin samalla korimalleilla sitten myöhemmässä vaiheessa
sekä taunusta että Ford Cortinaa. Ja ei Ford, kun ihan tosissaan taunusta. Ja iän ikuinen Mersu, stuttgartilainen laatutuote, joka on meidänkin tiestöä kansoittanut monella eri tavalla. Ja on edelleenkin laatumerkin maineessa ja useampi suomalainen onkin haaveillut Mersusta jopa ihan omistuspohjaisesti. Enkä ollenkaan ihmettele. Tässä on niin sanottu vauvamersu, eli 170D. No, tässä on sitten tällainen omavalmisteauto. Mielenkiintoinen 1200 Volkswagenin alustalle tehty. Ja silloinhan tehtiin kaikennäköisiä ranta-autoja ja noin poispäin, jotka juuri tähän Volkswagenin alustaan sopii. Niin, ja palatakseni tähän EMW:hen, niin tässä on sitten tällainen EMW Sport Cabriolet 55. Ja sitten valmistusmaana on DDR Web IFA Automobile Fabrik. Eli Web tulee sanoista Volkswagen Betrieb, eli kansan omistama yritys. Ja näin ollen, kaikki, jos on sana web edessä, niin paljastaa, että ne on itä-saksalaista tekoa. Joo, ja tässä on tällainen Fordi. Fordihan teki aikoinaan sellaisen kuuluisan auton, jossa oli 85-heppainen V8 ja se oli näiden moonshinereiden ja näiden eri rikollistahojen suosikkiauto aikoinaan, mutta ja tässä on juuri V8-sylinterinen auto. Ja tässä edessämme on Volvo 164. Tämäkin on tehty aika lailla niin kuin hapertuneesta autosta ja siihen on paljon laitettu työtunteja, mutta erityisen mukava olisi omistaa tällainen Volvo. Tässä oli 3-litrainen kolmelitrainen moottori ja antoi mukavaa ja loisteliasta kyytiä. Mutta tämäkin oli tyypillisesti autona silloin aikoinaan tällaisen varakkaamman väestönosan ja hyvin koulutetun väestön auto. Joo. Ja tässä on Dodge Coronetti. Tämä tällaisella rouva suutarinenkin on ollut monesti näissä erityyppisissä ajoissa. Muistaakseni jopa Saimaa-ajossa. Sinänsä tämä Chrysler-yhtymähän oli merkittävä meidän Amerikan autosektorilla juuri Dodgen ja Plymouthin ja Chryslerin osalta. Ja tunnetaan yleisesti ottaen Mopar-autoina. Ja tässä on 440-kuutioinen 440 tyyppimerkinnältä, mutta että tässä on pienempi V8, se on vain 4,47 litrainen. Ja, mutta että palatakseni vielä hiukan tuohon suosikkien merkkini luokse, eli Isabellan, eikö ollut hyvän näköinen peli, 54 tämä tuli markkinoille
markkinoille silloisessa Borgward-yhtymässä, jonka pääomistaja oli Carl F.V. Borgward ja hän on myöskin ideoinut pitkälti tämänkin auton. Tässä oli 1,5-litrainen 60 hevosvoimainen moottori, mutta tämä oli suhteellisen kevyt, 1150 kiloa painava ja niin edelleen. Joo. Mutta mä vielä teen tällaisen yleiskatsauksen täällä. Katsotaan sitten, mitä tästä videosta seuraa. Täällä kannattaa ehdottomasti käydä sikäli, että tänne on vapaa pääsy, mutta se on vähän sellainen asia, että tuo panttipuoli onkin sitten näissä maamainioissa leipomuksissa, kuten munkeissa ja niin edelleen. Joten nyt lähdemmekin sitten seuraavaksi nauttimaan kahvin kerran ja hyvissä merkeissä. Joo. Mutta että lopuksi vielä, niin kyllä täytyy sanoa, että tämä Taabeslion, niin olihan hän edustavan näköinen, ei siitä pääse minnekään. En ollenkaan ihmettele, että 60-luvun poliitikot niin meni sekaisin hänestä. Ja tässä on vielä tätä pienosaltovalikoimaa. Ja kuten huomaatte, niin se on erittäin iso. Ja tosissaan niin kannattaa tulla tai kannattaa ottaa yhteyttä museoon, että onko mahdollista sellaista autoa saatavissa, jonka haluaisitte saavan itsellenne muistoksi. Ja yleisesti ottaen autohistoriaan kannattaa tutustua siinä mielessä, että se on kumminkin niin valtavan tärkeää meilläkin, että meillä on kunnon museotoimintaa ja saamme sitten sen kautta informaatiota näistäkin asioista. Jaha, ja nyt sitten olemme lähestyä tätä mielenkiintoista puolta. Ja pistän nyt tässä vaiheessa kameran kiinni, koska kukaan ei halua tuskin nähdä minua mässyttämässä näitä ihania herkkuja, mitä täälläkin on. Sen verran vielä vilautan tätä omaa päästä kerrointa niin, että näette tekin, että minkä näköinen tyyppi tässä on kysymyksessä. Joo, no niin, ei muuta kuin heippa rallaa ja toivotan teille hyvää kevättä ja lentäjänä toivotan teille hyviä kavokkeleja sitten. Joo, heippa!